Tällä kertaa tutustutaan Commodore 64 Ultimate Retro-tietokoneeseen. Tämän kanavan ei ole tarkoitus olla tietokoneiden esittelykanava, mutta koska Commodore 64 Ultimate tai suomalaisessa suussa Ultimate ei ole tavallinen moderni tietokone, se erikoisuutena saa sijan kanavan sisältönä. Kyse on 1980-luvulla julkaistun kotitietokoneen uudelleenjulkaisu. 80-luvulla tietokoneet alkoivat tulla koteihin, mutta ne eivät vielä olleet nykyisten Mac- tai Windows-tietokoneiden kaltaisia. Verkoista eli nykyisen kaltaisesta internetistä ei osattu vielä haaveillakaan. Koneiden nopeudet, muistit ja tallennustilat olivat niin pieniä, että tämän päivän käyttäjät eivät osaa edes kuvitella. Commodore 64 on jäänyt historiaan, kuten koneet julkaissut yhtiökin. Miksi siis joku julkaisee täysin vanhentuneen tietokoneen 2020-luvulla? Selitys on innostus retrotietokoneisiin ja peleihin. YouTubessa on useita kanavia, joissa esitellään ja korjataan vanhoja tietokoneita, tai esitellään ja pelataan vanhoja pelejä. Monille nämä ovat oman lapsuuden tai nuoruuden muistelua, ja vaikka itse ei koskaan olisi esimerkiksi Commodore 64 pelannut, aihe voi kuitenkin kiinnostaa. Ohjelmien ja pelien kokeilemiseen ei välttämättä tarvitse ostaa vanhaa ja mahdollisesti rikkinäistä Commodore 64 tai uusjulkaistua Commodore 64 Ultimatea. Nykyaikaisella tietokoneella voi ajaa esimerkiksi suosittua VICE-emulaattoria, joka emuloi lähes täydellisesti Commodoren julkaisemia eri tietokonemalleja, mukaan lukien 64. Joitakin vuosia sitten Retro Games-niminen yhtiö julkaisi C64-tietokoneen, joka ulkoisesti oli varsin tarkka kopio Commodore 64:stä, mutta jonka sisällä oli pieni Linux-tietokone, jossa ajettiin VICE-emulaattoria. Käyttäjälle laite näkyi pelikonsolina, johon oli valmiiksi ladattu joukko vanhoja pelejä, tai alkuperäisen näköisenä Commodore 64 BASIC-ohjelmoitavana tietokoneena, aivan käyttäjän oman halun ja valinnan mukaan. No niin, mikä sitten on Commodore 64 Ultimate, joka on tämän videon pääaihe? Laite perustuu hollantilaisen Gideon Schweizerin suunnittelemaan FPGA-tekniikkaan perustuvaan Commodore 64-klooniin. YouTubettaja Christian Simpson, eli nimimerkki Perifractic, sitten hankki itselleen, tai tarkemmin yritykselleen, oikeudet Commodoren erilaisiin patentteihin ja tavaramerkkeihin. Tältä pohjalta alettiin valmistaa ulkoisesti lähes täysin alkuperäisen Commodore 64 näköistä moderniin tekniikkaan perustuvaa retrotietokonetta. Koneen ytimenä on FPGA-tekniikka. Siinä erityinen piiri saadaan toimimaan aivan kuin se olisi aito Commodore 64 8-bittinen MOS 6510-prosessori oheispiireineen. Kyse ei ole emulaattorista, vaan piiriin ladataan toimintakaavio, jonka mukaan se sitten toimii. FPGA:n tarkempia selityksiä löytyy vaikkapa Wikipediasta. Commodore 64 Ultimaten on tarkoitus olla niin täydellinen alkuperäinen Commodore 64 kuin mahdollista. Sen tekniikka on kuitenkin uutta ja siihen on lisätty USB-liittimiä, paikka muistikortille ja ennen kaikkea näyttöä varten on HDMI-liitäntä. Näistä uutuuksista 64 ei tietenkään tiedä mitään, mutta niiden käyttöä varten on erityinen oma hallintatila, josta laitteen ominaisuuksia voi monipuolisesti säätää. Ulkoisesti Commodore 64 Ultimate, jatkossa lyhyesti vain Ultimate, näyttää hyvin paljon alkuperäiseltä 64:ltä. Näppäimistö on täsmälleen samanlainen, se ei sisällä skandeja eli ä, ö ja ruotsalainen o-näppäimiä. Oikealla sivulla on vanhan mallin mukaiset peliohjainliittimet, uudistettu monitoimikytkin, joka toimii virtakytkimenä ja muutaman muun toiminnon valitsimena, sekä vielä pyöreä virtalähteen liitin.
Laitteen takaa löytyy kuvassa vasemmalla pelimoduulien ja monien muiden ohjelmien ja lisäosien käyttämä liitäntä. Laite on muistettava sammuttaa aina ennen kuin porttiin liitetään tai siitä irrotetaan mitään. Sama pätee muihinkin 64 ja Ultimaten liittimiin. Ne eivät ole modernien tietokoneiden USB- ja HDMI-liittimien tapaan tarkoitettu käsiteltäväksi virtojen ollessa päällä, vaan koko koneen rikkoutumisen vaara on todellinen, jos virtaa ei sammuta ennen käsittelyä. Lisäksi takana on alkuperäisen 64 kasetti- ja levyaseman liitännät sekä monitoriliitäntä. Kuvassa oikealla alkuperäisen 64 käyttäjäportti eli user port on korvattu moderneilla USB, Ethernet ja HDMI-porteilla. Alkuperäinen user port löytyy laitteen sisältä, mutta sitä varten on hankittava erillinen kaapeli, jolla portin saa kuorien ulkopuolelle. User-portin tarve ei useimmille tule aivan ensimmäisenä vastaan, vaan ilman lisäkaapelia tulee erinomaisesti toimeen. Kuitenkin jos tarve Ultimaten kuorien avaamiseen tulee, se on helppoa. Avataan 3 ruuvia ja varovasti rautetaan kantta. Varovasti, koska näppäimistön emolevyyn liittävä USB-piuha on lyhyt ja se pitää irrottaa liittimästä ennen kuorien avaamista kokonaan. Virran merkkivalon johto on pidempi, joten sitä ei tarvitse irrottaa, mutta varovaisuutta on syytä noudattaa. Emolevyltä löytyy paikka SD-muistikortille ja USB-muistitikulle. Kumpaakin voi käyttää ohjelmien ja pelien tallennukseen, kuten myös ulkoisia USB-portteja. Jos SD-korttia haluaa käyttää, niin sen on oltava laadukas ja mielellään A1 tai A2 luokiteltu. Toki myös USB-muistitikun on oltava laadukas, jos sen koneen sisään laittaa. On aika tylsää availla kuoria ja vaihtaa kortti tai tikku vain siksi, että se ei toimi luotettavasti. Samalla kun kuoret on auki, niin voi ihailla tyylikkäitä ratkaisuja. Kaikki on siistin näköistä ja kaikki komponentit on merkitty selvästi. Laitteen ydin on piirilevykortti, jolla AMD:n Artix 7 FPGA-piiri on. Emolevyllä on myös 2 tyhjää mikropiirin kantaa SID-äänipiireille. Alkuperäinen 64 on ollut jonkinlainen tietokonemusiikin legenda, ja yhä edelleen SID-äänipiirit ja sen eri versiot herättävät intohimoja. Vaikka SID-piirien paikat on tyhjät, toimivat Ultimaten äänet, sillä FPGA sisältää myös SID-mallinnuksen. Tyhjiin kantoihin voi laittaa alkuperäisen 64 SID-piirit tai modernit uustuotantoa olevat korvaavat piirit. Mutta pakko ei ole, äänet on ja kuuluu. Kaiken koristaa muutaman vanhan 64 ja uuden Ultimaten merkkihenkilön nimikirjoitukset. Laitetaan sitten kuoret kiinni ja käynnistetään kone. Mukavana lisänä Ultimaten mukana tulee C-kasetin näköinen muistitikku, jolla on liuta pelejä ja muita C64-ohjelmia. Tikusta kannattaa tehdä kopio, ja itse kopioin sen sisällön muistitikulle, jolla minulla oli jo muutenkin 64 ohjelmia. Käynnistys vie näkymään, joka on 64 tunteville tuttu. Kone on BASIC-ohjelmointitilassa ja valmiina ottamaan näppäimistöltä käyttäjän komentoja. Käynnistyminen on nopeaa, sillä levyltä ei tarvitse latailla Windowsia tai muutakaan käyttöjärjestelmää. Yksinkertaisen testiohjelman voi naputella sisään ja kokeilla, että BASIC toimii niin kuin se toimi jo muinaisina aikoina. Monitoimikytkimen lyhyellä ylösvedolla pääsee Ultimaten toimintavalikkoon. Valikkoon pääsee myös näppäinyhdistelmällä, jolloin hiukan hankalaa monitoimikytkintä ei tarvitse käyttää. Tämä on sitten jotain, mitä alkuperäisessä 64 ei ollut. Täältä hallitaan niin koneen asetuksia kuin ladataan ohjelmalevyjen kuvia ja pelimoduuleja muistitikulta tai SD-kortilta.
Asetuksia löytyy moneen lähtöön. Ultimaten saa toimimaan niin PAL- kuin NTSC-moodissa. Jotkut pelit toimivat vain toisessa. Lisäksi HDMI-näytön kuvaa voi säätää omalle näytölle sopivaksi. Retroinnostunut voi esimerkiksi valita, haluaako katsella scan-raitoja. Ultimate jäljittelee alkuperäistä 64 kaikin mahdollisin tavoin niin tarkasti kuin mahdollista. Tästä syystä ohjelmien lataaminen levyltä tai muistitikulla olevalta levykuvalta kestää aivan yhtä kauan kuin se kesti 64-säkin. Tähän jäljittelyyn löytyy yksi sisäänrakennettu poikkeus. Halutessaan 6510-prosessorin saa toimimaan alkuperäisen 1 MHz kellotaajuutta nopeammin aina 64-kertaiseen nopeuteen asti. Koska FPGA on uudelleen määriteltävissä, julkaistaan Ultimatelle päivityksiä, jotka voivat korjata vaikka MOS 6510 toiminnassa havaittuja puutteita tai äänipiireissä. Ainakin yksi päivitys on jo julkaistu. Laitan sen tässä asentumaan. Päivitysten numeroinnissa tehtiin pieni järkeistäminen. Alkujaan julkaistu 3.14-versio oli tietysti hauska, mutta se on nyt virallisesti 1.0-versio ja uusi, jonka tässä asennan, on 1.1. Ja kuten näkyy, myös FPGAta päivitettiin. Päivityksen jälkeen kone on alkutilassa ja ainakin itse haluan asettaa HDMI-näytön omaa makuani miellyttäväksi. Vanhat 64 käyttäjät ovat varmasti tietoisia erilaisista tavoista nopeuttaa 64 erittäin hidasta levyasemaa. Yksi tapa oli Jiffydos, jonka käyttöönotto vaati fyysisten komponenttien vaihtoa. Ultimatessa ROM-moduulit ovat vain tiedostoja, jotka Ultimaten hallintanäytöltä voi ladata ja asettaa käyttöön. Ja aivan kuin alkuperäisessäkin 64, myös Ultimatessa levytoiminnot nopeutuvat huomattavasti. Jiffydos on edelleen maksullinen kaupallinen tuote, mutta vastaavia ilmaisia on myös olemassa. Erilaiset ohjelmamoduulit on myös mahdollista ladata muistitikulta. Esimerkiksi Simon's Basic oli kohtalaisen suosittu 64 Basic-ohjelmointikielen laajennus. Alkuperäisen moduulin voi liittää Ultimaten taakse moduuliporttiin, mutta netistä ladatun CRT-tiedoston voi ladata muistitikulta. Tässä lataan Simon's Basicista kehitetyn TSB-version, eli Tuned Simon's Basic, joka on kokonaan alkuperäisestä Simon Basicista erillinen versio ja siten ei riko alkuperäisen ohjelmoijan ja julkaisijan oikeuksia. Asetuksista voi laittaa päälle myös muistinlaajennus Reun. Tämä Commodoren aikanaan julkaisema muistimoduuli on siis käytettävissä ilman mitään lisähankintoja, pelkästään asetuksia säätämällä. Ja tietysti se kaikkein tärkein, eli pelien lataaminen D64-tiedostoista, jotka ovat 64 levyaseman levykkeen kuvia.
Tiedoston saa ladattua ja käynnistettyä suoraan Ultimaten asetuksista, ja näkymä vaihtuu automaattisesti Basic-tilaan. Lähes aidot levyasema-äänet säästävät hidasta latausta, mutta lopulta vaiva palkitaan ja peli on käynnissä. Kasettipelien eli siis C-kasetilla myytyjen pelien lataaminen on vieläkin hitaampaa, mutta moduuliversioiden lataaminen tapahtuu silmänräpäyksessä, aivan kuten alkuperäisten moduulienkin. No niin, onko tämä 80-luvun tekniikka millään tavalla järkevää 2020-luvulla? On ja ei. Commodore 64 Ultimate on hieno vanhan koneen retroversio. Siihen on rakennettu paljon uutta, myös sellaista mitä tällä videolla on esitellyt, kunnioittain kuitenkin koko ajan vanhaa. FPGA-tekniikka on antanut mahdollisuuden puhua aidosta 64:stä, ei emulaattorista. Emulaattori ei millään tavalla ole huono ajatus ja ehkä suosittelisinkin ensin tutustumaan VICE-emulaattoriin, jos alkuperäinen 64 ei ole tuttu. 64 tai tällä Ultimatella ei oikein voi tehdä mitään sellaista, mitä nykyisillä tietokoneilla voi tehdä. Ei tällä surfata netissä tai käytetä Wordia. Toisaalta vanhat pelit voivat olla hauskoja, kun ymmärtää, että ne eivät millään tavalla voi olla modernien pelien kaltaisia laajuudessaan tai näyttävyydessään. Myös ohjelmointiin tutustuva voi suhteellisen helposti päästä syvälle koko 64 ohjelmointiin, koska laite on rajallinen ja opeteltava asiamäärä on kohtuullinen. Vaikka toki tutustuttavaa riittää 64-säkin, toinen toistaan syvällisempiä ohjelmointikirjoja julkaistiin aikanaan lukuisia. Jätän kysymyksen Ultimaten järkevyydestä avoimeksi.